No niin, hyvää päivää arvon katselijat. Tällä kertaa avataan Fifasta taas vähän paketteja. Siellä on tietty määrä kolikoita ja pistetäänpä ne nyt sitten paketteihin ja katsotaan. Nyt aloitetaan näitä 7,5 tunnin paketeissa ja katsotaan mitä tulee. Poufala, Viska, mikä toi on? Etuu näköjään. Jossa Fifa 10 olisi ollut hyvä pulli, mutta ei tässä. No, saatiin hunterikortti ainakin. Päräytetään tähän väliin ja ostetaan yksi megapäkki. Nyt olisi parasta tulla jotain. Meinaa tää on niin fucking kallis kyllä tämä paketti. Seinät nyt minimissä. No tulee, mitä tulee. Ranska, LV, vaihdettu. Jaha. No ei oikee, ei oikee. Pajatilla ei oo mitään arvoa muistaakseni. Hei, tästä tuli tää hieno mies. Ai hitto, tää on kyllä hienon näköinen mies. Aha, että näyttää niinku toi kasvot plus tukka, tai siis pää plus tukka yhdistelmä ihan ydinpommin räjähdykseltä. Nyt toi en mä voi jättää tähän, nostetaan vielä toinen tämmönen. Mut sit on kyllä pakko lopettaa sen jälkeen, meinaa sen verran kallis paketti. Nyt please ne seinä. No ei tuu seiniä, ai hitto, kun piti mennä ostamaan. Brasilia ST, se on Jose tai mikä se on. Rugani ja Montolivo, hirveesti tuli italialaisia. Aa, kato, saatiin draft tokeni. Ai hitto, hitto, ostetaan nyt sitten lopuillakin rahoilla. Tai siis ne loputkin megapäkit, ei noista 7,5 tonnin paketeista varmaan mitään tulisi. Näissä nyt tulisi chanssiä ehkä. Tai nyt sais kyllä ne tulla ne seinät. Ei tule mitään helvettiä. Sieltä tulee kukaan tuolla 80 kastellioni. Ai että. Ja ihan täyttä sittiä. Ostetaan tää vielä, tää viimeinen nyt sitten pois kuleksimasta täältä. Ai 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 ai. No nyt tulee sen tää, noo informi, no niin, kukas se on, Espanja CP. Aha. Elustondo. Tää on discardiineformi. Ai että, olisiko siellä jotain muuta? Sille se, niin no eipä ole. Eikä oo täälläkään. Tää back opening oli nyt kyllä tässä. Pitää säästää vähän rahaa SPC:tä varten, mitä niitä nyt sitten tulee, mutta näytetään nyt tähän loppuun vielä muutama paketti, mikä on tossa viikon aikana availlut. Täällä on Squad Battle-palkinnot nytten tullu, Elite 2:lle tosiaan pääsi, mutta oli kyllä tosi hilkula, että ne olisi pysynyt Elite 1:llä, mutta paketit tässä kuitenkin on samat. Eli 2 megapäkkiä, sitten tää 15 tonnin paketti on toi ennakkotilaajan paketti, niin avataan se nyt tästä ekalta pois. Mikäs tää Kriussi. Joo. Ja sitten mennään näihin mielenkiintoisiin paketteihin, eli 2 tosiaan megapäkkiä. Aloitetaan vaikka tästä, nyt kyllä pitäisi seinät tulla, muuten on aikamoinen pettymys. Katsotaan, tulee. Kyllä, mitäs sieltä tulee. Belgia, CM, onko Nainggolan? On! Yes, Nainggolan! Kyllä! Kyllä! Ai helkutti! Kyllä! Ai että! Sieltä tulee volkautti Nainggolan. Ai Jeesus, nyt oli vörtti. Että. Tulee Valero ja muuta vähän huonompaa. Nainggolan, paljon tää maksaa? Holy shit! Ei oo totta. Nyt oli kova paketti, ei voi muuta sanoa. Yli 200k. Aa, että nyt oli vörtti. Huhhuh. Sitten vielä tää toinen megapäkki. Toivotaan, että täälläkin tulis seinät. Ei tuu täältä valitettavasti. No, se on Vaniaama. No, ei sekään mikään huono sinänsä ole. Ihan jees. Oliko muuta? Villa, Chappa, Kostano, täältä ei mitään kummosta tullut. No Zidane valmentaja, se on ihan jees. Täältä näin yksi Ultimate Screen Playeri. Kuka se on?
Kuka se on? Englanti, onko se Grouki? Ei ku Starits mitään liittyä. Justi se on niin. Ja niin, ja Star, sieltä tulee Staritsi. Nonni, en mä tiedä ollaanko tässä pettineitä, me ei, mutta Staritsi sieltä joka tapauksessa tulee. Semmosta siis silloin, vähän parempi tuuri silloin, mutta nyt ei napsunut, vaikka pistettiin kunnolla rahaa haisemaan, mutta niinhän se yleensä on, kun pipaa pelailee. Vähän piti pistää, piti yrittää, että olisi saanut jotain vähän parempaa, kun ei oikein löytynyt tuolla rahalla. Vähän ehkä kuulostaa hassulta, mutta ei ole löytynyt mitään itteeni miellyttävää, kun tykkää enemmän tykkäsin ikoneista, mutta kun ne on sen 300k lähtöhinta, niin ei riitä massit siihen. Piti sitten tämmöistä yrittää, mutta ei voi mitään. Toivottavasti tykkäsitte kuitenkin tästä backopeningista ja eiköhän me nähdä ensi videossa. Ei siinä muuta, jos tykkäsit videosta, niin paina toki tykkää nappia, tilaa kanava, nähkää me ensi videossa, se on moro.